Moro vaan. Mä oon nyt täällä Hermannin rantatiellä Helsingissä Kalasatamassa. Ja kävin tällaisessa kaupassa kuin DLX-musiikki. Kävin ostamaan nimittäin tämmösen asian. Voin näyttää teille. iLock. Se on tommonen USB-tikku, jolle voi laittaa niin kun, lisenssejä tämmöstä musasoftista. Me ollaan tässä käynnissä semmonen niin kun puhelimen koneen vaihto. Ja siihen menee niin, että kun on ostanut jonkun softan, niin sit sulla on yleensä yksi, tai siis joissain tapauksissa sulla on yksi lisenssi siihen vaan, tai jonkun plugarin tämmösen efektin, niin sulla on yksi lisenssi siihen, eli sä saat käyttää sitä yhdellä koneella ainoastaan, tai yhdellä koneella kerrallaan. Joillakin, kuten Wavesillä, on semmonen tosi kätevä nykyään, että sä voit netissä semmosella, tai semmosella ohjelmalla laittaa ne netin kautta, siirtää koneelta toiselle ne lisenssit, mutta sitten joillekin tarvii tämmösen tikun, että sä lataat sen tuohon tikulle, ja missä ikinä koneessa sulla on se tikku kiinni, niin voit sillä käyttää sitä kyseistä ohjelmaa. Mutta ajattelin, että pistän tämmöistä pientä päivitystä tähän väliin, että huomenna tulee akkarivideo Shining Brightista. Kannattaa se käydä katsomassa. Juho parhaillaan vissiin ulostaa sitä tietokoneelta. Niin saadaan se ehkä jo tänä illalla YouTubeen. Kannattaa käydä meidän toi pääkaupunki suvaamassa. Niin. Tulee sitten sinne home screenille tai mikä ihme striimi onkaan, millä se sitten tulee näkyviin heti etusivulla. Ja käytin myös eilen uusia rumpukovereita äänittämässä, että niitä on kans tulossa. Muutama ATL ja yksi yllärinbiisi, mikä mäkin paljastin ja Twitterissä, voitte käydä sieltä vakuaamassa, mutta semmosia. Että niitä varmaan duunaillaan tässä nyt. Mä menen nyt kurkkiin tonne metroon päin, pääsen kotiin. Täällä on vähän tämmönen ihkeä nollakeli. Minä näpit jäätyä. Mutta muistakaa huomenna tsekkailla sitten akkarivideo uutta, kun se tulee.